minä olen Jeffrey Akemer ja tuossa meikäläisen edessä kulkeeni Lasu. Etsimässä kultaa! Taas jälleen kerran. Nyt ei tullut kultaa. Tuli vaan örkkejä. Niin. Jäs. Oi voi. Unrealin kimppu. Hyvä. Minua pelottaa vaan sit se kivitrolli, tai kivimörkö siellä, niin mikä tulee siellä myöhemmin. Että olisiko sillä kenties jotakin tekemistä. Toivottavasti se ei ole sit semmonen, joka pystyy manipuloimaan meitä. Niin se. Tässä on joku. Secret, jonka sisällä on secretti. Secretception. Kyllä. Löytyy taas nuggetteja. Queens. Ja mä voin joudun antaa tolle ensimmäinen kerta, että mä joudun antaa tolle Andrielille aseen. Joo, wow, mä oon sille vähän väliin heitellyt jotain, jos mulla on tullut semmoista Lore Master Only-kamaa. Joo. Give. Noin. Gibe. Mitäs, mä niin mun piti antaa sulle vähän kultaa, kun tuli näitä. Kultaa. Otahan siitä. Nugetti. Heipä. Ai niin joo. Oho! Verra, hyvä! Tuohan oli ihan siisti näköinen temppu. Mitäs? Mulla siis mä oikeesti ihmetyttää, että onks tää vaan niin huonosti tehty tää portti PC. Tai siis mä en oo vieläkään varmistanut, onks tää oikeesti niinku portti vaan konsolipelistä, mut siis mulla on vaan semmonen muistikuva. Mut siis tää fysiikat ja nää animoinnit menee ihan miten sattuu mulle. Päin vittua. Siis niinku noi vähän ei nyt nää isot vahvat pörkit, mut ne on vähän heikommat. Jos mä oon käynyt hakkaa niitä vähän, se saattaa jäädä vähäksi aikaa niinku vähän niinku tanssimaan siihen ilo, tai siis niinku paikalleen silleen ja sit ne vasta niinku lösähtää maahan. Ai Jeesus. Niinku nytkin mulla toi vitu shamaani tosta danssää villisti. Eikö se oo shamaanien juttu danssää villisti? No sen nyt melkein ehkä ymmärtäisikin, mut nää niinku muut reivaavat örkit. Mitä vittu? Okei! Ei helvetti! Siis tuo oli just toi, se ei ole vittu mikään valas. Ei se oo valaa ääni se. Se on hyljä. Niin, se on joku norppa tai hylje. Röllin metsästäjän olkapäät. Niin. Oi! Final blow. Final bro desu. Final bro. Sharingan! Finish bro. Suomalainen hyökkäys. Huonot käännökset ovat hauskoja. Niinku just Monster Hunterissa on noin semmoset vähän statukset, joita sanotaan blighteiksi, sanotaan Thunder Blightia ja Water Blightia ja niin edelleen. Siis sana blight on käännetty ohjekirjassa turmaksi. Ja sit kun on Dragon Blight, niin on lohikärme turma. Sharingan des! Perkele nyt, Unreal. Perkele! Hmm.
Noin. Sieltä tulee taas monta. Sä vedät siellä tota niin. Jaha. Mitä tulee vaan mieleen joku. Oi voi. Mikähän tällä on? Yrittää miettiä jotain anime-referenssejä tähän väliin, niin silleen... Mikä olisi millekin joku sopiva referenssi näille? Niin siis... Mitä tarkalleen ottaen tarkoitus? Anime-referenssejä yritän miettiä tässä jokaiselle asialle. Niin. Kaikille näille hyökkäyksille sun muille. Tuosta Warcraftista nyt hirveesti tuu... Ehkä jos joku Sharinganista puhut niin paljon, niin jos niin Naruto on päällimmäisenä mielessä, niin tulee ne, mitä se Rock Lee ja sitten se sen Guy opettaja käytti tätä gateien avaamista. Niin joo. Se tulee ekana mieleen. Porttien avaus. Sitten taas grapplaillaan. Ouch. Vittu! Menes nyt grapplailemaan taas sen kanssa, joo. Me saadaan ilmasta damagea. Ja kyllä. Ohoja. Kyllä. Arrow to the knee, bro. Arrow to the knee. Noin. Se on kirjaimesta arrow to the knee. Arrow to the crotch. Arrow to the button kyllä myös siellä. Kyllä, tässä on nuolia vaikka missä. Katsotaanpa, saanko me arrow the head? No niin. Headshot, bitch! Kuoli. Vittu kunno headshottiin kuoli sille. Vaikuttaa kuolemattomalta. Löyt vain headshotin. No niin. Artserin perkeleet. Kuoliks se? Kuoli, saatana. Ai vai vai. Toivottavasti tässä täällä on taas kolikoita ja... Ai vai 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 vai. Potiona jää. Jaha. Mitäs? Checkpointti. Joo. Get to your party. Mä nyt luuttaan nää loputkin roskat, mitä täältä löytyy. Mä oon nähnyt enempää. Proceed. Proceed. At last, I see sunlight ahead. Auringonvaloa. Juhu. Jei! Vittu jee! Pääsee ulos näitä luolista. Gas sieltä pitää. Mitä tuo jäi agroomaan siihen vaan? Tai siis tota, mikä se on se... Taunttaamaan siihen hetkeksi. Banish the darkness! Noin. Jee, me voidaan myös kutsua haukka halutessamme. Jei. Vittu luolasta. Jaha, mikä sinne juoksi? Minä juoksin tänne ainakin. En tiedä, tulis tänne jotain muuta. Mitä? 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 Jaha. Jälleen näkee tän pelin niinkö hienoja puolia. Mitä tapahtuu? Tää, eikö toi. Yksi vihollinen tossa lens tonne kiveen päälle. Joo, se on mulla on tämmönen uusi isku, joka vähän lennättelee, no, miten sattuu. Nythän näitä on taas ihan kiitettävä lauma.
Aha. Juttuja, jos... Mä täällä tota, niin palvon täällä auringonjumala. No vittu. Sanoppa muuta. Tulee vaan kauheella laumalla kimppuun. Ouch. Aui. Potioneita. Katsotaan, jos saisin edes vähän tilaa. Jaha. Died. Dead. You are dead. Eikö you have you failed? Are dead. You are dead. Mulla lukee. Nehän tuli aikamoisella lössillä sieltä. No niin. Niin joo. No vittu, mä menetin just mun saamani levelin. Jaa, levelit ei säily, jos joutuu takaspäin. No joo. Joissain peleissä se vähän vaihtelee, että... Joo joo, auringon valoa ja sieltä tulee törkeästi sitten porukkaa. Tuunko mäkin sit sinne nyt? Oh, jos sulla on jotain tärkeämpää tekemistä siellä, niin toki teen. Niin, mut siis mä tuun heti niitä ottaa niinku läheltä niinku aggroomaan. Kiitos, en vielä. Kuppia ja sitten vähän spinnia ja palautua. No niin. Jahas. Se tippuu sinne. Mitäs? Ei, kun tuli vaan tossa tuon. Mietin vaan, että missä nyt vihollisia on. Pääsee kato mäiskimään. Pitäisköhän mä tuota, yrittää saa nuo viholliset tuolta sieltä niin myöhemmästä vaiheesta tänne aina ja nurkauttaan. Jaa, en osaa. Mä voin käydä beittaamassa sen tänne. Hei! Jäpät! Tänne! Tulipalloja vaan lentelee. No niin, ja tässä välissä mä voin tehdä näin. Ja laitan äkkiä vaikka... No. Tuohon. Joo. Sitten tota... Tuo käyttöön. Ja mä voin tehdä vielä näinkin. Nom. Nom, nom, nom. Olis hyvä, jos tässä olisi Steam Workshop tuki, niin vois kato tota... Vaihtaa Bellaramin äänet heavy. Bellaramin äänen vaikka heavy. Nom. Ja sit sieltä tulee se hiton lauma. Lauma nyt runkkareita. Brace yourselves. Wind is coming. Silmältä. Katos. Sä oot siinä. Noin, ja sitten Andrea tippuu heti perään. Voin pyytää tuon. Kolme yhtä vastaan. Yksi makaa maassa ja kolme menee yhdessä siihen. Ei vittu! Silleen noloa! Noin.
No niin. Oh yeah, final blow. Yeah. Eli arkku siellä. Siellä mitään jännää. Oho. Iron Base. Trollbo Sauce Blade. No niin. Nyt nähdään millainen on. Aa, mulla on kaksikin niitä. Oh! Ho. Me vissiin ihan decent kamaa. Ai, sanon kyllä nyt. Nyt on kuule. Joo, jatketaan eteenpäin. Oot sä missä? Tässä näin. Jep. Mä luuttiin, mitä oli jäänyt ottamatta. Aa. Kunnon musiikit. Onhan ne aika mahtipontiset. Pitäis vaan olla jotain tapahtumia, mitkä niinku matchais niihin. Impivor kohta tulee se kivitrolli vastaan. Vasen vai oikein? Mitäs? Nyt on paha juttu, täällä on... Juu, eli käs! Mä taisin löytää meidän kavereita täältä. Toinen. Toinen? Joo, tänne spawnas toinen. Oi voi, kylläpäs nää pelintekijät nyt tykkää näistä rölleistä. Peikkometsän taika, eikö? Ai perkule, sieltä tuli. Tässä tulee hirmonen rölli! Mieluummin kyllä tuppuraisen näkisi kuin tämmösen. Niin. Tuppuraisen on vielä ihan mukava heppu verrattuna tällaisiin. No niin. Minä olen hirmunen rölli, ja on mulla housissa pölli. Sitä minä heiluttelen ja naisia seikuttelen. Näkö täällä olevan kunnon housuja? Vähän vuorotaan, sua vähän mäiskitään siellä. Jaha. Yksi kuoli. Mä kato perkulle, mä oon juhturassa. Ai, minua lyödään. Mä tässä voi käyttää potioneita vaan tässä kohtaa, kun on kiinni. Kastroidaan tämä saatanan mölli. Taisi kastroida meidät. No, saa kyllä olla aika tarkka kaveri tuommoisen lekan kanssa, jos semmoisen toimenpiteen haluaa tehdä. No ei tarvi olla muuta kuin, että lyödään johonkin meidät ensin maahan ja sitten lyödään meidät vielä kerran. Tosin meillä on kyllä rauta-armorit päällä, ettei sen pitäisi ainakaan tehota. Kuuluu vaan kling! Oh, mitä? Kuuluu vaan sen swing! Ja sit kaatu. Swing! Kaiken maailman. Swing! Inspect! Oh. No nii. Jaha. Mitäs pirua?
Tää luola on yllättävän pimeä paikka. Se on joku glovet, mä tsekkaan. Tää oli vissi joku ekstra paikka tää. Joo. Okei, huonommat glovet mitä mulla nyt on. Joten ei kiitos. Siis tää oli joku... Longhammer. Niin se voisi olla ehkä sulle. Joo. On kyllä kahden käden blontti, mutta se ei oo yhtä hyvä. Okei, mielenkiintoista. Täällä oli tavaraa. Ceremonial dagger ja sun muuta. Niin kiva. Misty Mountain Sword, voi vittu toinen samalla. Loremasterille tulee, eli Andrielille. Shieldin voisi ehkä pikkusen... One-handed sword. Pitäisikö ottaa tälle ihan... Toinen tota ihan tuohon toiseen kätteen näkee vähän, että... Toimiiks tää miten? No niin. Katoppa meikäläistä. Nähä sus tulee tämmönen kahden miekan uggeli. Lord of the Rings. Ei. Oi voi. Tulee vaan mieleen se yks Simpsonien jakso sit Dwalwell Nelsonista. Tää mikä Lord of the Boxes. En oo kattonut kyseistä jaksoa. Täällä on taas... Se on joku, sit se on vähän vanhempi näitä tota, Simpsons jaksoja. Jaha. Tää oli vissi ihan pakkokin käydä täällä. Stone Chasm. Tässä on taas kauppapaikka. Ei kyllä tarvi käydä. Mä myyn tota roskaa mitä on. Tullut tonne inventaarioon. Mitäs täällä on? Oi! Loot items. Ja mitä ihmettä? Siellä oli... Semmonen paikka nyt kun tänne, niin... Mitä täältä löytyy? Jei! Siis mitä vittua, okei. Okay. Siis tää pelin logiikka on oikeesti niin tervettä. Joo! Kivimies. Kivimies. No niin. Nyt se nyt tota kutsutaan se. No kyllä se kävi siihen vähän lämää tekemässä, mutta. Että pitää hoitaa jalkua klassista. Joo. Autsi. Vähän kantapää. Nilkat. Aha. Verta kyllä lentää kauheeseen tahtiin. Ja sitä minä heiluttelen. Ja sitten käsiin seuraavaksi. Aha, kädet. Käjeet. Käsi! Käsi. No. Ai saatana. Aha. Perkule. Osu siihen jostain syystä. Ja sitten taas jalkoihin vissiin. Aha. On kyllä. Mikäs joku? OP. Joku esine mulla vähän huonos apes. Mikähän se on? Kypärää huonos kunnos. Vaihdetaan nyt sitten.
Jaha! Mitäs hän sit päätti? Yritti hyökätä minua päin. Jaha. Sillä menee noita hölöpottuja ihan kiirettämään kohtiin. Jaha. Se tulee oikein kunnon swingi. Ai jaa. Jaha. Kyllä ihan naurettava toi ton. Niin. Niinku arjo. On yrkin lämä. Jaha. Nähä sinä tipuit, eiköhän toi botti se saman tien juos. Katkas sen juoksen nyt tänne. No niin heti tulee tänne kyllä. Jaha. Vähän taaksepäin. Nyt jo ymmärtää sen, miksi se kauppa oli tossa äsken. Niin. Voisi täydentää potion, mitä käydä Rivendellis, jos haluaa ennen tätä bossia. Mut vittuut mä mitään bossi. Vittuut mä mitään kaupassa käyn, me vedetään vittu ihan. Kylmiltään vaan. Kylmiltään saatan. Sitten käsiä. Käsipäivää tänään. Ai, kun tuli kunnon punssi. Ai nyt se aha, on, nyt voi pää. On pois kainalosta, siellä ei ole kiva olla. Sitten se taas nousee jaloilleen ja sitten taas kun sama rumba uudestaan. No kattoo se ilme, että se oli njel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 je
hyviä natiaisia vaan kiusaa minua. Vitti tää pirssistä. Joo jaha. Autsista kiikkaa. Jaha. Sitten taas. Käsipäivä tänään. Käsipäivää. Jaha. Pääsee päähän. Mä dataan sitä päähän kun... Jaha. Kyllä! Kyllä! Jäs sieltä. Kaiken maailman. Jaha. No niin. Of Retribution. Ei saatana! Tulee yhtäkkiä vaan sille spawnaa Retributionin logo tuohon. Ding! Kyllä. Oh, se elää vielä. No vittu! Mun taskusta vaan tippu tavaraa. Olisiko haukan paikka? Somehow I... Kyllä! Nokki siinä. Om nom nom. Aika härskiä. My people are avenged. Oi! Kaiken värisiä. Niin. Lord. Herrani. Jassisi ei tehoa minuun. Not I, Lord Gwaihir. Your thanks belong to these three. Andriel, Farin, and Aradan. It is they who rid us of Bagrisar. The same three that saved you at Fornost. Indeed, a remarkable chance that we should meet again. If chance it was, your fate seems strangely intertwined. But be that as it may,
We are doubly grateful to you. First for saving the life of Balaram, and now for slaying the giant. Kaikkia hyöt. Bargrassar was a threat to all free folk. It is only fitting we should join together to destroy him. Well spoken. But I wonder what purpose you had for coming to the Ettenmoors. This is no place for idle wandering. Elrond sendos. No, pistä ihan mitä haluat. Elrond half-elven suspected the enemy might be gathering here. It was he who sent us to investigate. He also thought we might find a servant of the enemy here. A man by the name of Agendower. Belaram has told us of that one. But I fear you have come too late. No! In our hunt for Bargrassar, yet we have seen no sign of this servant of the Dark Lord. If he was here, we can be reasonably certain he is here no longer. My people will work to disperse the enemy forces that remain in the moors. We will be on guard against the return of Agendower. Then we should return to Elrond at Imladris. He will be anxious for news. We have already been long away. I will arrange for a messenger. My lord, I owe my life to these three. And I too believe Agendower to be a grave threat to the free peoples of the north. Eagles no less so than any other. If you would grant me leave, I wish to accompany them and aid them in their quest. You ask a great deal, Belaram. I may have need for all my followers soon. Yet I perceive a great destiny awaits these three. And it seems you are now. Yes! Very well. I will grant you permission to join with them for as long as you see fit. Unless Belaram plans to carry his friends like sheep in his talons, he will need help. If it pleases you, my lord, I will gladly accompany them as well. Let me be the third. So be it. Three who cleave the air. Onko tää totta? May fortune. En tiedä sitten tulee, onks mä niinku pidemmän. Meille tulee semmonen ratsut silleen. Now I must depart. Many forces are at work across Middle-earth, and many events take shape. I must consider what part the Eagles will play in them. All the best to you. Farewell, Lord of Eagles. May the wind be ever at your back. Oi oi. Pitäisikö mä palata Rivendeliin sitten? No palataan. Eikö mitään? No mennään sinne toistaiseksi. Kun me pakotettiin sinne. Ja... Joo. Continue. Ja jos tietenkin tulee se, että joo joo, tämän ei tarvi olla enää. Tulemaan tästä se. Ei oo tietenkin kutskene, että tullaan takaisin. No niin. Jaha, mä pitää nämä lähteä liikuttamaan. Mä ei tarvikaan. We grew concerned for you. I fear you have missed your chance to say farewell to the members of the... No voihan jummia, aina me ollaan myöhässä. Niin, aina myöhässä. Mut toisaalta muodikkaasti myöhässä. Niin. And in the company of three of the great eagles, no less. There is a story behind this, and I am eager to hear it. No, we fought a giant. Trolls and orcs preparing for war, just as we feared. And they were led by a renegade stone giant. Renegade. Attacking the eagles. Nee. With the help of the eagle Belaram, we were able to make an end of the giant. That was well done, but this is troubling. Why would a stone giant act in this manner? They have never been hostile to free folk before. We took these tokens from some of our fallen foes. That's Agendower's black raven emblem, plain enough. Then we can be certain he is behind the giant's descent into evil. But there are also other tokens here I recognize. These are the marks of the orcs of Mount Gundabad. Gundabad. Tell us about Gundabad. What can you tell us of Mount Gundabad? It is a great peak that stands far to the north, at the meeting point of the Misty Mountains and the Grey Mountains. Once, Gundabad was a delving of the dwarves. But it was abandoned long ago. It has since become a stronghold of the orcs. Ette vaan mentä sinne. Seuraavana. Could Agendower be there? It's possible Agendower is there, at Gundabad. It may well be,
Mount Gundabad, the orcs have many tunnels and secret pathways connecting the hidden mines and orc holes of the Misty Mountains. The orcs can move along those routes in great numbers without being seen. If Agandaur is raising an army to fight for his master in the north, it is certain he will have traveled to Gundabad. The evidence you have uncovered confirms this to be so, yet we have no way of knowing if he is there still. Perhaps not, but we should not sit idle waiting for him to begin the war on his terms. At the very least, we might learn what the orcs are planning. To walk into such an orc-infested pit as Mount Gundabad would seem like folly, but you have proven your skill and daring many times over. And too, you have the eagles to aid you. It may be that you will find a way to take the enemy by surprise. It is certain that, were you to destroy Agandaur, you would cut the heart from Sauron's plan to make war in the north. Then we go to Gundabad. Then let us do just that. Mitä mä uskon, että tää oli tästä tää kolmas chapteri? Eikä se melko lailla ollut. You are well prepared. Mount Gundabad will not be forgiving of the unwary. Farewell, and may the stars shine upon your path. Kyllä, ja lähdetään sinne ulos tästä paikasta ja lähdetään tonne alas. Lähetään niitä kotkien. Hetko, oliko sen kotka tuli täällä jossain täällä suunnissa? Ainakin fiksaan nää mun kalusteet. Missä siellä oli muuten se paikka, missä pysty kalusteet fiksaa siinä? Angmirillä. Joo. I need repairs. Olisiko ne ollut mukaan niinku muut noista? Muista täällä. Misty Mountain Shieldin vois korjata ja laittaa tuon toisen näistä bladeista. Onks molemmat bladeit korjattu? Mä vaihan kuitenkin noi kengät, niin noin. Mä vaihan nyt noi kengät. Huomasin, että uudet saappaat oli tullut sinne. Joo. Housuja ei tarvi vaihtaa ja miekoista mä otan toisen tai tuohon käteen tuon tai toisen miekan tilalle otan tuota Misty Mountain Shieldin. Ja pystyisinkin ottaa toisen kätteen Misty Mountain Swordi. Joo, pystyisin ottaa. Misty Mountain sitä ja Misty Mountain tätä. Niin, Misty Mountain, Misty Mountain. Mountain Dew. Enää muuta vaan, että enää ei muuta tarvis kuin Fedoran, niin se on siinä. Ja vähän noita mitä ne on, näitä Doritose. Pack of Doritos. Aivan. Mut pitäisikö siituttaa näitä Belerameja sun muuta? Gundabad awaits us. Eli kyllä me nyt tiedetään, että mä pitää lähteä sen Gundabadille seuraavana, eli olisiko se ensi jaksossa sitten Gundabadi? Kyllä, lähdetään kohti Gundabadia. We will be ready. Mutta ei kai siinä. Kiitoksia vaan. Mä olin Jeffrey Akemire. Katsojille katsomisesta ja... Joo. Mutta ei kai siinä. Se on meidän molemmien puolesta morjentti.